Ralph Gottuny ei varmasti kaipaa esittelyjä sen enempää. Pianisti, säveltäjä, kapellimestari, professori, joka on itse hyvin paljon omalla taiteellisella urallaan nimenomaan syventynyt Franz Schubertin musiikkiin, kuten varmasti moni meistä on kuullut hänen esityksiään Schubertin teoksista. Ja Ralph on myöskin tämän meidän Savonlinnan musiikkiakatemian taiteellisen toimikunnan puheenjohtaja. Minä olen Kristian Attila, mä olen Musiikkiakatemian taiteellinen johtaja. Ja nyt siis syvennytään vähän Franz Schubertiin henkilönä ja säveltäjänä. Aloittaisin semmoisella vaatimattomalla kysymyksellä, Ralph, että miksi Schubert on niin erityislaatuinen säveltäjä ylipäänsä? Joo, ensimmäinen asia, mikä mulle tulee Schubertista mieleen, on se, millä tavalla hänen suhtauduttiin hänen elinaikanaan. Sehän kertoo aika paljon jo sellaista lähtökohtaa, mistä olisi mielenkiintoista lähteä. Siis Schubertin laulajapartneri niin aikoina oli Johann Vogel-niminen baritoni, joka oli erittäin kuuluisa silloin jo Wienissä, ja hän oli Schubertia 20-30 vuotta vanhempi. Ihastui Schubertin lauluihin ja niin ne esiintyi ympäri paljon konserttein, jotka siis laulajan kautta tapahtui silloin, eli Schubert sitä kautta sitten tienasi myöskin rahaa aika reippaasti, jonka hän jalomielisesti jakoi kaikille ystävilleen kapakassa. Niin tämän Vogelin vaimo esitti tämmöisen mielenkiintoisen lauseen, josta ehkä mielenkiintoista aloittaa. Hän sanoi näin, että se on hänelle mysteeri, mistä Schubert löysi nämä ihmismielen suurimmat salaisuudet ja osasi laittaa ne vielä nuotille. Sen takia, kun hän muuten oli täysin sivistymätön ihminen, pukeutui huonosti ja haisi pahalle. Niin, tämä oli rouva Vogelin kannanotto Schubertista, ja se on sinänsä mielenkiintoinen, että niin, sitten hän jatkoi vielä, että hän keksi selityksen sen, että se johtui siitä, että kun Schubert sävelsi, niin hän oli transsissa. Ja tämä selitti nyt sitten siis sen tuotannon syvyyden, koska se oli transsissa, niin totta kai se täytyy olla syvä, josta transsista ei kukaan mitään ymmärtänyt siihen aikaan. Niin, eikä nykyäänkään tietenkään emme tiedetä, mikä transsi on. No, joka tapauksessa niin tämä oli tosiasia Schubertin elämässä, koska tiedetään, että kun hän istui kahvilassa ja kapakoissa ystäviensä kanssa, muut keskusteli politiikasta, joka oli siihen aikaan kaikkein tärkein asia, niin hän kirjoitti lauluja ja muita teemoja pöytäliinoille ja servieteille ja mahdollisesti hänellä oli sitten nottipaperiakin, jota eräs hänen parhaista ystävistä hänellä aina silloin tällöin toimitti. Niin se oli hänen maailmassa. Hän oli ihan omissa maailmassa silloin, kun muut keskusteli politiikasta. Ja kuitenkin hän piti tätä seuraa hyvin tärkeänä. Se oli hänen elämänsä, se oli hänen sosiaalinen yhteisönsä, jos oli hänen parhaat ystävänsä aina keskustelemassa. Tämä on se lähtökohta, mikä on minusta hyvin mielenkiintoinen miettiä, että mitä tapahtuu tämmöisen ihmisen maailmassa. Ja varsinkin nykyisin, jos mä vähän vielä jatkan tästä. Niin nykyisin, kun tiede on tuonut uudenlaisen käsityksen jo vuosia sitten kylläkin siitä, että miten materia ja henki ei ole erillinen asia, niitä ei voi erottaa toisistaan, vaan monet sanoo mieluummin näin päin, että siis henki ilmentyy materiassa. Ja tämä on juuri semmoinen jännittävä asia, joka koskee totta kai säveltäjiä tavattomasti, koska heidän oma se henkinen toimintansa, mitä ne tekee säveltäessään, niin koodautuu määrätynlaiselle kielelle ja sitten siitä tulee koodi, joka kirjoitetaan paperille, joka sinänsä ei sano tietenkään yhtään mitään. Ja tällä tavalla siis se materia ilmaisee eräänlaisen salatun tiedon, joka on koodautunut niille, jotka valmistautuu sitä ymmärtämään. Että tämä on se jännittävä dualistinen maailma, siis missä Schubert eli, ja siitä sitten ehkä enemmänkin. Joo, kiitos. Tuo on jännittävä ajatus, tuo transsissa säveltäminen. Olisi nyt sitten niin kuin miten syvällisellä ajatuksella hyvänsä lausuttu aikanaan, mutta siitä tullaan semmoiseen ajatukseen, jota on paljon miettinyt, että miksi Schubertin musiikin ihan se kuunteleminenkin, puhutaan vaikka siitä, että sitten keskittyneesti kuuntelee, ja miksi se synnyttää niin kuin tietynlaisen hyvin erityislaatuisen tilan kuulijassa, joka totta kai on, niin kuin, tätä voi tapahtua muidenkin säveltäjien kohdalla, mutta
Mutta itse näkisin, että Schubertilla on hyvin erityinen vaikutus moniin ihmisiin hänen musiikillaan kuultuna, hyvin esitettynä mielellään tietenkin varsinkin. Ja koen itse, että siinä on hyvin voimakas meditatiivinen elementti usein. Ja nimenomaan sitä kautta se vaikuttaa kuulijaan jotenkin hyvin syvällä tavalla, että sitä ei pelkästään kuuntele, vaan siihen niin kuin, se synnyttää tietynlaisen sisäisen tilan. Mitä ajattelet tästä? Varmasti sanoit oikein hienosti juuri tuo asia. Näin se varmaankin juuri on. Sitten yksi olennainen asia, että mikä se sisältö mahtaa siinä olla. Kun me tiedetään, mitä Schubert koki elämänsä aikana ja ne tragediat ja ne onnettomuudet, kielteisen vastaanoton sen aikaiselta viiniläiseltä yleisöltä, niin hän kulki tavallaan elämänsä läpi. Hän teki matkan, joka alkoi siitä, että hän syntyi jostakin, mistä hän ei tiennyt mitään, ja kulki sen matkansa ja häipyi sinne, mistä hän ei myöskään tiennyt mitään. Eli siinä on se mystiikka on se matkan teko, mikä hänelle tuli tärkeäksi, se hänen oma elämänsä ymmärtäminen ja itsensä sijoittuminen siihen monella tavalla. Siis siellä oli Viinissä siihen aikaan Beethoven oli merkittävä säveltäjä ja sitten oli paljon muita, siis sen ajan kevyen musiikin edustajia, Leharia ja Straussia, jotka sävelsi operetteja, jotka oli tunnettuja. Schubert jäi täysin ulkopuolelle koko tästä maailmasta. Siis Beethoven hän ei voinut sietää aluksi, koska Beethoven oli hänen mielestään liian rakenteellinen säveltäjä. Sitten myöhemmin Beethovenista tuli Schubertin kotijumala sitten loppuaikoina, mutta sitten koko sitä musiikkimaailmasta hän jäi täysin ulkopuolelle. Hänen sinfonioitaan hän ei kuulu ensimmäistäkään elinaikanaan eikä oopperoita hyväksytty mihinkään, vaikka hänellä oli useampi ooppera siihen aikaan jo. Häntä pidettiin puhtaasti vain laulusäveltäjänä silloin. Ja kamarimusiikkituotantoa oli iso joukko, mutta siellä on muun muassa hauskoja tekstejä olemassa lehdistössä. Wiener Kurier, tärkeä viiniläinen lehti, kirjoitti hänen Seduri-fantasiasta viululle pianolle, joka on semmoinen valtava, laaja, suuri, vaikea teos. Niin kriitikko oli paikalla kuuntelemassa kantaesitystä ja sanoi, että tämä meidän rakastettu laulusäveltäjämme niin yrittää myöskin kamarimusiikin alalla saada aikaa jotakin. Mutta minun täytyy sanoa, että kun olin kuuntelemassa sitä, niin 10 minuuttia jaksoin kuunnella, mutta se tuntui jatkuvan vaan loputtomasti se teos niin, että minä nukahdin. Ja kun mä heräsin sitten 10 minuuttia myöhemmin, niin se kappale jatkoi edelleen. Ja minä poistuin salista. Tämä oli sitten tämä, ja viimeinen kommentti oli se, että kriitikko toivoi, että säveltäjä Schubert todella nyt pysyisi vaan laulujensa parissa. Aivan, ja laulujahan todellakin osasi säveltää, nyt syntyi 600. Koska itsekin nyt yleensä lähestyn Schubertia muusikkona niin laulujen kautta ja soitan niitä lauluja, niin en tiedä, ehkä se on puolueellinen näkemys, mutta mä myöskin koen, että on vaikea hahmottaa Schubertia säveltäjänä ajattelematta liidejä. Koska se on tällainen läpikäyvä elementti hänen tuotannossaan ja se nyt selvästi on ollut valtavan tärkeä asia. Ja runous on ollut hänelle valtavan tärkeää ja hänellä on ollut tietysti hyvin poikkeuksellista herkkyyttä vangita niitä lyyrisiä asioita musiikin kielelle ja löytää sellainen runon ja sävelen kohtaaminen. Nämä hänen merkittävimmät laulusarjansa ovat myöskin nimenomaan matkoja, kun mainitsit tuosta matka-asiasta ja ajatuksesta, niin se on selvästi ollut kyllä hänelle tärkeää sekä Die schöne Müllerin että Winterreisehan on molemmat tällaisia matkakuvauksia, tietysti ennen kaikkea sisäisen matkan kuvauksia, mutta myöskin ulkoisesti matkustetaan ja ollaan aika levottomia ja vaihdetaan paikkaa usein ja mihinkään ei oikein juurruta. Eikö Schubertin omakin elämä ollut tällaista aika levotonta ja heittelehtivää se lyhyt aika, mikä sitä kesti. Niin mitä ajattelet, Ralf, tästä liidin merkityksestä, kuinka keskeistä se on Schubertin? Niin, siis Schubert tavallaan synnytti liidin jälkipolville. Sitä ennen
sitä muotoa ei sillä tavalla ollut. Siellä ei ollut tiedostettu vielä, minkälainen valtava yhteys on runoudella ja musiikilla, mikä sitä syntyy, kun ne on yhdessä ja palvelee toinen toistaan. Siis idean puolesta ja sitten eri tasoilla vielä. Runous on, niin kuin tiedetään, runous on lyhennettyä proosaa. Jos on erittäin hieno runo, niin sitä voisi kirjoittaa valtavan novellin, jos haluaisi sen kokonaan avata se runon. Ja samalla tavalla tietenkin Lied myöskin sitten musiikkina esittää tämän saman asian sitten sävelin ja musikaalisin tuntemuksin. Siis Liedin yksi kuitenkin kaikkein tärkein asia on siinä aikana, että kun se syntyi Schubertin aikana ja Schubertin kautta, oli se, että mitä maailmassa silloin tapahtui. Se oli merkittävä asia. Schubert syntyi 1797 ja silloin Ranskan vallankumous oli jo 8 vuotta myrskynyt ja päättyi 1999, eli kaksi vuotta Schubertin syntymän jälkeen. Ja sitten alkoi se merkillinen periodi Itävallassa, joka johti, milloin se oli, 1815 oli Wienin kongressi, jossa päätettiin, että se Ranskan vallankumouksen aallot, jotka heijastuivat ympäri koko Eurooppaa, niin niiden tulokset piti poistaa. Toisin sanoen siis se Ranskan vallankumouksen idea oli vapaus, veljeys ja tasa-arvo, joka tarkoitti sitä, että aristokraattien ja korkea-arvoisten henkilöiden valta piti tuoda alas ja feodaalisysteemi piti purkaa, maaorjuus piti poistaa. Ja tämä kaikki oli muuttumassa ja sitten 1815 tapahtui se valtava mullistus, että Itävallan silloinen ulkoministeri Metternich, joka oli tämän kongressin johtaja, niin hänen kauttaan sitten tuli määräys, että Eurooppa palautetaan siihen tilanteeseen, missä se oli ennen Ranskan vallankumousta. Toisin sanoen pyrittiin kumoamaan Ranskan vallankumouksen sosiaaliset muutokset. Ja tämä oli esimerkiksi Suomelle aika tärkeä asia, koska silloinhan Suomi annettiin Venäjän alaisuuteen. Venäjä oli yksi niitä voittajamaita silloin, joka oli mukana voittamassa Ranskaa. Esimerkiksi Ruotsi sai Norjan palkinnokseen siitä, että Ruotsi oli mukana kumoamassa Ranskan silloista valtaa. Ja tämä heijastui niin voimakkaasti esimerkiksi Itävaltaan, että silloin historioitsijat sanoo, että elämä siellä Wienin kaupungissa oli vaikeampaa intellektuelleille ja ajatteleville ihmisille kuin mitä se on ollut Neuvostoliitossa KGB:n aikana, jolloin salainen poliisi oli joka paikassa urkkimassa, että vapausaatetta ei saanut käsitellä millään lailla. Ja kirjeet sensuroitiin Wienissä ja ravintoloissa oli eri pöydissä valtion vakoilijoita, jotka kuunteli, mitä ihmiset kahvipöydässä keskusteli. Ja jos siellä tapahtui vääriä asioita, niin ne yksinkertaisesti vangittiin ja ne häipyivät sitten ties minne. Ja näin kävi Schubertinkin yhden kerran, että hän oli ystävänsä Johan Sennin kanssa, joka oli runoilija, niin vähän ottanut punssia liikaa ja niiltä sitten pääsi liian rohkeita asioita ulos. Ja siinä naapuripöydässä oli istunut valtion vakoilija, jota kutsuttiin siihen aikaan kreeksi, esimerkiksi variksiksi, joka on muun muassa yksi laulu Winterreisessa, joka on hyvin mielenkiintoinen yhtymäkohta Winterreiseen. Ja näin molemmat vangittiin ja tämä Sen, joka oli runoilija ammatiltaan, niin kuin hän itse ilmoitti, niin hänet pistettiin vankilaan pitkäksi aikaa ja Schubert ilmoitti ammatikseen musiikin apuopettaja. Ja se oli se hänen pelastuksensa, niin tämmöinen musiikin apuopettaja potkittiin heti seuraavana aamuna ulos putkasta niin, että hänelle ei käynyt mitenkään. Ja se oli vähän hassu siinä mielessä, että kun hän potkittiin pois kaikesta sosiaalisesta maailmasta Wienissä, niin ei kelvannut edes putkaan. Oli liian vähäpätöinen henkilö edes otettavaksi putkaan. Vähän niin kuin Winterreisen päähenkilö, joka heitetään ulos hautausmaaltakin, että ei meillä sinulle ole tilaa täällä. Joo, ja eikö niin, että tämä sensuurin läsnäolo johti tällaiseen koodikielen syntymiseen, koska runoja ja kaikkea kirjoitusta sensuroitiin, niin piti osata sanoa asioita niin, että oikeat ihmiset ymmärtävät sen, mutta sensorit eivät ainakaan pysty osoittamaan. Kyllä, joo, aivan niin. Se on hyvin mielenkiintoinen ja valtava iso, laaja asia siihen aikaan, siis niinä vuosina
Wienissä tosiaan silloin keksittiin, kaikki jotka runoilivat, niin keksivät ne koodia ja termejä, joita ne käytti. Juuri esimerkiksi virtaava vesi tarkoitti elämänpolkua kohti vapautta. Puro, joka syntyy, niin sen päämäärä on suuri meri, joka oli kahta asiaa oikeastaan siihen aikaan runoilija. Toinen oli se, että se oli siis sosiaalisen vapauden meri, ja toinen oli se, että se oli henkisen kehityksen päämäärä, että puro kasvaa suuren meren. Ja tällä tavalla näitä vesirunoja on vaikka kuinka paljon. Ja kaikkein hauskin niistä on, ehkä tämä on vähän traagisesti hauska, mutta kumminkin nyt voi huumorilla suhtautua. Schubertin paras ystävä Johann Meyerhofer, joka oli runoilija, niin hän oli yhtä aikaa tämän sensuuritoimiston työntekijä. Eli hänen tehtävänsä oli sensuroida näitä runoja ja kirjallisuutta, jossa käsiteltiin vaarallisia asioita. Ja hän eli itse tässä samassa yhteydessä nyt Schubertin ystävien kanssa ja oli Schubertin oikeastaan läheisin ystävä, jopa kerrottiin, että heillä oli henkilökohtainen suhde keskenään, josta ei olla nyt ihan varmoja kai kukaan. Mutta joka tapauksessa niin he elivät tällä tavalla semmoisessa merkillisessä symbiootissa, että siellä kaikki läsnä olevat Schubertiaanit, ystävät kirjoittivat runoja ja silloin siellä käsiteltiin juuri näitä aiheita, siis Ranskan vallankumoukseen liittyviä vapausaiheita. Ja tämä Meyerhofer oli siellä mukana nyt sitten sensuurina, mutta ei tietenkään tehnyt mitään, koska hän itse myöskin kirjoitti niitä runoja. Ja hänen ongelmansa oli sitten se, että hän alkoi sairastua tästä dualistisesta maailmasta, mihin hän joutui. Ja hän tuli skitsofreeniksi ja hän yritti itsemurhaa jo ensimmäistä kertaa 2 vuotta jälkeen, Schubertin kuoleman jälkeen, mutta sitten onnistui vasta toisella kerralla 8 vuotta Schubertin kuoleman jälkeen, niin hän hyppäsi sieltä toimistonsa ikkunasta kadulle ulos ja kuoli sitten tällä tavalla vapaana miehenä, kun oli päässyt toimistostaan pois. Tämä aika on ollut hyvin erikoista ja ihmeellistä ja siis luovaa totta kai. Saanko mä vähän väliä jatkaa, kun tulee mieleen niin miljoonia asioita. Tästä tuli mieleen esimerkiksi Viron tilanne Neuvostoliiton aikaa, jolloin Suomessakin tunnetaan kirjailija Vivi Luik, erittäin merkittävä virolainen kirjailija, joka on kirjoittanut fantastisia romaneita. Hän muun muassa käsittelee tätä koodikieltä näissä kirjoissaan, joka myöskin oli Virossa käytössä silloin, koska siellä oli kielletty esimerkiksi vaihtaa kaupunkia, ei voinut Tallinnasta lähteä Tarttuun esimerkiksi ilman lupaa. Ja tällä tavalla, kun siellä joku lähti katsomaan, että mahtoiko isoäiti olla kunnossa vielä Tartossa, niin sitten kun kirjeelle kirjoitettiin, tai siihen aikaan jo puhelimellakin soitettiin tietenkin, niin ei suinkaan voinut sanoa, että onko isoäiti päässyt Tarttuun vai siellä sanottiin näin, että puhelimesta, että onko ne siniset posliinit vielä ehjiä. Ja jos vastaus oli, että on ehjiä, niin se tarkoitti, että matka oli onnistunut. Ja tällä tavalla siis se kulki tämä ihmisten välinen kanssakäyminen. Toinen oli se, että silloin Virossa, että ei saanut käyttää itsenäisen Viron värejä ollenkaan missään. Maalauksissa ei saanut käyttää. Jos niitä laittoi vierekkäin, niin se oli aggressio silloin Neuvostoliittoa kohtaan. Ja tämmöiset maalarit sitten poistettiin hyvin helposti näyttämöltä. Ja sen takia niitä piilotettiin niitä värejä sitten mitä ihmeellisimmän tavoin maalauksiin. Ja sitten kun Viro vapautui, niin tuli tämä ongelma maalarille, että ne ei enää tienneet, millä tavalla värejä nyt pitää käyttää, kun ei ollut mitään syytä salata enää mitään. Ja näin sitten runourikin kävi tietenkin, ja runoussa vapautui sitten niin kuin Ranskan vallankumouksen jälkeen koko ihmisen käyttäytyminen vapautui, koska silloin ruvettiin hyväksymään sitä, että jokainen ihminen on arvokas käsittelemään omia tunteitaan vapaasti. Että ei ollut riippuvainen siitä, onko ylempi vai alempi henkilö sosiaalisesti. Ja tällä tavalla sehän muutti sen koko sen maiseman, ja siitä voisi sanoa, että on alkanut romantiikan aika itse asiassa, koska se vapautti luovuuden myöskin ilmaisemaan itsensä, ei enää klassisten sääntöjen mukaan, vaan sillä tavalla, kuin ihminen itse koki, itse tunsi. Kyllä joo, eli sekä tästä viiniläisestä todellisuudesta Schubertin aikana, että tästä esimerkiksi Neuvostoviron todellisuudesta voidaan huomata, että se, että taiteelle asetetaan tiukkoja rajoituksia, ei välttämättä köyhdytä ja vähennä sen merkitystä, millään tavalla se voi vaikuttaa taas täsmälleen päinvastoin, mikä on hyvin mielenkiintoista. Yksi asia, mikä Schubertissa aina välillä säännöllisin väliajoin ällistyttää itseäni ja varmaan montaa muutakin, on, että
kun muistaa, että hän eli itse asiassa todellakin 31-vuotiaaksi. Miten on mitenkään mahdollista inhimillisesti ajatellen, että joku ihminen taiteilijana, sen säveltäjänä saavuttaa sellaisen kypsyyden asteen niin kuin siihen ikään mennessä sillä elämänkokemuksen määrällä, kun ajattelee minkälaisiin teoksiin hänen tuotantonsa päättyi ja huipentui, niin mitä ajattelet tästä? Mikä se salaisuus tai mitä siellä taustalla mahtaa olla? Se on ilmeisesti jonkinlaisen elämän energian ymmärtäminen, sen kaltaisen energian, joka jokaisessa ihmisessä on. Kun me lapsina synnytään, niin meissähän tapahtuu ihmeellisiä asioita ilman, että me yhtään tiedetään niiden syitä. Alkaa hampaat kasvaa ja sitten jossain vaiheessa tippuu pois ja tulee uudet hampaat ja sitten tulee vielä kolmannetkin. Ja kaikki muu, koko ihmisen kasvua on jonkun energian kautta tuleva tapahtuma, joka totta kai me voidaan sitä analysoida ties millä lailla ja saadaan kaiken näköisiä analyyttisiä tuloksia, mutta se ihmehän siinä on edelleen ihme, ei se siitä mihinkään häivy. Ja tämä sama asia takulla on myöskin kaikissa luovassa työssä, Schubert, Mozart. Sieltä löytyy itse asiassa vielä vanhempi säveltäjä, joka on yhtä ihmeellinen, se on Pergolesi, joka oli milloin se kuoli, mä muistakaan ulkoa, mutta ainakin 5-60 vuotta aikaisemmin kuoli. Hän kuoli 26-vuotiaana ja teki valtavan tuotannon, jota valitettavasti tällä hetkellä ei tunneta muuta kuin pieni osa siitä. Ja sitten samalla tavalla, aivan ihmeellisellä tavalla kykeni aikaan saamaan semmoisen määrän nuottipaperia, että siis niiden kopioiminen taitavalta kopioiltajaltakin viesi luultavasti puoli elämää. Joo, se on uskomatonta. Täytyy tutustua Pergolesiin tästä näkökulmasta ja tarkemmin. Joo, kyllähän siis jonkinlainen semmoinen ihmeellinen elämän ymmärtämisen ja inhimillisten merkitystasojen ymmärtämisen tihentymä on täytynyt siinä Schubertinkin tapauksessa niin kuin tapahtua, että ei ole menty millään normaalilla ikään kuin ikäkausipsykologialla, vaan jonkunlainen metamorfoosi tai sarja metamorfooseja on täytynyt tapahtua, että ihminen sen ikäisenä biologisesti siinä iässä on voinut tosiaan ymmärtää tai pystyä vielä, ei pelkästään ymmärtää, voi ymmärtää monenlaisia asioita, mutta pystyä vielä löytämään niille musiikillisen, taiteellisen muodon, jonka muutkin ymmärtävät. Joo, se on ällistyttävä ja sitten tietysti se tuotteliaisuuden määrähän on mieletön, ihan käsittämätön. Siinä mielessä, kun mainitsit siitä ystävästä, joka toimitti hänen nuottipaperia, niin sitä on todellakin tarvittu, koska siis kun lukee esimerkiksi, oliko se vuosi 27, se aivan mielettömän tuottelias, siis viimeinen kokonainen Schubertin 1827 elinvuosi, niin se on ihan käsittämätön määrä musiikkia, joka on syntynyt. Vähän niin kuin Bachista kerrotaan, että jos laskee Bachin tuotannon ja jakaa sen hänen niin elinpäiviensä määrän, niin siis käy ilmi, että hän on kirjoittanut 10 sivua valmista partituuria joka päivä, mikä on ihan käsittämätön. Siis ottaen huomioon sen kvaliteetin, mikä siinä musiikissa vallitsee. Haluaisitko sä kertoa pari sanaa siitä, että millä tavalla Schubertista sulla itsellesi muodostui tärkeä säveltäjä ja mistä se on lähtenyt liikkeelle? Schubert oli aina pienestä pitäen tärkeä, mutta varsinaisesti lähti kyllä Liedistä liikkeelle ja se lähti Schönemülleristä ja laulusarjasta, jossa mä koin, milloin mä mahdolkaan olla, mä olin ehkä 16, kun ensimmäistä kertaa soitin sitä ja silloin kuvittelin ymmärtäneeni, mistä siinä on kysymys. Tai sanotaan näin, en mä kuvitellut ymmärtäneeni, vaan sain jonkinlaisen shokin siitä, että havaitsin, että henkilökohtaisesti ainakin ymmärsin siitä jotakin. Ja se mikä sitä ilmeni, oli juuri se, että kirjoitettu teksti kertoi semmoista, joka selitettiin musiikilla, joka oli siis just tarkalleen päinvastoin, kun yleensä ollaan kuviteltu, että musiikkia voidaan selittää sanoin.
jollain tavalla. Siihen analyysi perustuu esimerkiksi, että me analysoidaan musiikkia ja sanotaan kaiken näköisiä sanoja siitä, mitä se on. Mutta tämä oli päinvastoin. Tässä niin kuin musiikki selitti runoon sen takia, että Wilhelm Müller, runoilija, joka kirjoitti molemmat suuret laulusarjat, Schönemüllerin ja Winterreisen, niin hänen koodikielensä sisälsi semmoisia karakteristisia asioita, jotka oli niin selkeästi juuri samaa kuin mitä musiikissa tapahtuu. Ja se tarkoittaa tietoisen ja tiedostamattoman välisiä ilmiöitä meidän ihmisten elämässä. Ja niitä pyrkimyksiä, joita siihen kaikkeen kuuluu, siihen väliin, mitä me kyetään tiedostamaan, miten tärkeää se on ja miten lähellä me usein ollaan koskettamassa tiedostamatonta, joka on paljon laajempi alue kuin tiedostettu. Ja tämä maailma on niissä runoissa erittäin voimakkaasti ja kauniisti selitetty. Ensimmäinen laulu kertoo siis elämän eheydestä, ei pelkästään ihmisen eikä ympäristön, vaan elämän itsensä lainalaisuuksien eheydestä. Ja siinä mainitaan siitä, että vesi on se opettaja, joka on opettanut meille elämän lainalaisuudet. Ja on puro, ja puron varrella on mylly. Ja se mylly, siellä on ratas, jota vesi liikuttaa. Ja tämä ratas vuorostaan pyörittää myllyn kiviä, jotka jauhaavat sitten viljan. Ja tällä tavalla siis se eheys, joka lähtee siitä energiasta itsestään, vedestä, käy seuraavassa asteessa liikuttamassa mukana liikkujaa, joka vuorostaan liikuttaa sitä kolmatta vaihetta, joka on se tuottava puoli siitä, joka mahdollistaa sen elämän, sen myllyn elämän ja siellä kaikkien toiminnat, niin ihmisten kuin ehkä eläintenkin ja koko sen maiseman. Eli siinä se koko rakennelma osoittautuu, että se on ehyt, se matka. Miten sen sanoisi? Siis siitä kaiken synnyttävästä elinvoimasta näiden vaiheiden läpi sinne, minne sen pitää ulottua. Ja toi on sama asia, kun tapahtuu musiikissa myöskin meille esittäjillä, sama asia, kun me joudutaan harjoittelemaan teoksia. Meissä pitää tapahtua juuri tämä sama asia, että me opitaan ymmärtämään se lähde, musiikin lähde, sen essenssi, se olemus. Ja kyetään kuljettamaan sen oman kokonaisuutemme kautta ääneksi. Ja säveltäjä, tietenkin sama asia, siis se säveltämään sen luova elämys, niin kulkeutuu sen ihmisen henkilökohtaisen historian ja hänen oman, sanotaan näin, oma alitajuisuuden kautta nuottipaperille täysin tietoiseksi ja hallituksi ymmärrykseksi siitä musiikista. Eli se eheys tuntuu olevan siinä niin täysin olennainen asia. Ja mä uskoisin myöskin, että tähän on Schubert törmännyt tavalla tai toisella, siis luettua niitä runoja, koska hän silloin, niin kuin kerrotaan, niin hän kirjoitti äärettömällä nopeudella siltä istumalta jo 6 vai oliko se 7 ensimmäistä laulua, Schönemüllerin laulua. Ja sitten näistä molemmista sarjoista tuli hänelle henkilökohtaisesti äärettömän tärkeä tuotanto. Ja niihin voi verrata myöskin paljon hänen muuta tuotantoa myöskin, siis totta kai lauluja nimenomaan, mutta myöskin sinfonisia asioita. Sieltä löytyy samankaltaista karakteristiikkaa kaikista myöhäisemmistä sinfoniasta, siis niin melodiassa kuin harmoniassa, rytmissä ja pituudessa, rakenteissa. Nyt nämä ovat siis niitä näkyviä rakenteita, siis niitä musiikin rakenteita, jotka on nuottipaperilla, mutta siitä huolimatta niitä samankaltaisia juttuja. Ja samankaltaista suuntaa, me kuullaan siellä puroa, me kuullaan siellä pettymyksiä, me kuullaan iloa, onnea, syntymistä, kuolemaa. Ja kaikki se, mikä runoudessa automaattisesti on läsnä silloin, kun se on kirjoitettuna. Ja tällä tavalla siis se koko tuotanto edustaa eräänlaista eheyttä siitä hänen omasta maailmankuvasta. Mä oon usein yrittänyt selittää sitä itselleni näin, että kun monet säveltäjät on ollut hyvin uskonnollisia, hyvin harva hyvin kirkollinen. Ja se uskonnollisuus ilmeisesti on siis ollut jotain toisenlaista. Siitä on puhunut Mozart, siitä on puhunut Brahms nimenomaan hyvin paljon. Ja Schubert myöskin. Jos katsoo hänen elämänsä ja lausuntojaan, mitä hän on kertonut, niin hänestä tulee
yksi termi esiin heti paikalla, että mikä hän on, jos me halutaan näin tyhmästi nyt analysoida, että hän oli panteisti. Siis panteisti, joka näki henkevyyden ja luovuuden voiman, joka näyttäytyy esimerkiksi luonnossa. Ja se, että luonto oli tämän elävän energian ilmentymää kaikkeudessaan, siis monimuotoisuudessaan, samalla tavalla kuin säveltäjän tuotanto on ilmentymää hänen omasta luovuudestaan. Ja tämmöinen panteistinen suhtautuminen elämään niin teki luultavasti siis Schubertinkin elämän suhteellisen helpoksi kaikkien niiden tragedioiden parissa, missä hän oli yhteiskuntansa suhteen, koska se yhteiskunta ei ollut hänen eheytensä. Ja hän koki selvästi itsensä ulkopuoliseksi monista sosiaalisista konteksteista ja ylipäänsä varmaan omassa ajassaankin tunsi ulkopuolisuutta. Tietysti oli hieno kuvaus tuosta Die Schöne Müllerinin avauksesta ja ehkä on hyvä mainita vielä tosiaan tämä, että kun nyt pianistin näkökulmasta Schubertia lähestyy, niin kyllä toki niin kuin valtavan suuri merkitys on sillä asialla, että hän todellakin loi tämän lead-musiikin oikeastaan niin kuin taidemuotona. Ja jotenkin sen valtavalla intuitiivisella voimalla lähti, jos ajattelin, että ensimmäisiä lauluja oli Erlkönig ja Gretchen am Spinnrade, niin se vimmainen voima, jolla Erlkönigin pianostemma kuljettaa sitä tarinaa eteenpäin. Esimerkiksi on täytynyt olla hyvin vallankumouksellinen asia siihen aikaan, siis yleisölle ottaa vastaan, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten siitä tosiaan koko valtava laulutuotanto ja nämä suuret sarjat. Ja pianistina voi olla tietysti vain äärimmäisen kiitollinen siitä, että hän antoi sille pianoinstrumentille omassa lead-musiikissaan niin suuren merkityksen ja suuren roolin ja hirvittävän monenlaisia rooleja. Että siellä on, siis pianohan voi olla todellakin se myllyn ratas, tai sitten se voi olla ihan hyvin syvältä alitajuisesta maailmasta nouseva joku elementti ja ihan mitä tahansa siltä väliltä. Mites muu Schubert sitten myöhemmin esimerkiksi kapellimestarina, mistä näkökulmasta lähestyt Schubertia? Schubert on tällä hetkellä yksi niitä vaikeita säveltäjiä, joita on hyvin vaikea johtaa sen takia, että nykyinen musiikkielämä tarkoittaa sitä, että niin sanottuja klassikkoja, siis johon liittyy kaikki Mozartin sinfoniat, Beethovenitkin suurin osa niistä ja Schubert ja ne poispäin Brahms, niitä pidetään jo osattuina. Niin että siis suuri osa orkestereista niin ei pysty antamaan aikaa harjoituksia varten ollenkaan, muuta kuin se on sen normaali tapa, että on yksi harjoitus, kenraaliharjoitus ja konsertti, joka tarkoittaa sitä, että on syntynyt stereotypia näiden teosten esittämiselle, joka on valitettavaa, koska silloin jää paljon muusikoilta, myöskin orkesterin muusikoilta pois kokematta semmoisia pieniä nyanssimuutoksia, jotka syntyy silloin, kun äänten välistä aikaa tutkitaan ehkä eri tavalla kuin aikaisemmilla kerroilla. Niin, tämä äänten välinen aika on hyvin tärkeä asia, koska musiikkihan ei tapahdu suinkaan äänissä, ne on pelkkiä ääniaaltoja. Ei ne ilmaise yhtään mitään. Kun me katsotaan tietokoneella ääniaaltoja, me nähdään, että sellainen aalto tulee, yksi on tämän näköinen ja toinen menee näin ja kolmas menee näin. Ei ne ilmaise mitään muuta kuin vain aaltoilua. Mutta niiden välinen aika on se, mikä synnyttää motivaatiota aina musiikissa seuraavalle äänelle. Ja se motivaatio on siellä välissä, se on näkymätön, mutta sen kyllä kuulee. Ja se on se mielenkiintoinen puoli. Se synnyttää niin sanotut tulkinnat, koska se kertoo, minkä takia yhtä ääntä seuraa se toinen ääni ja kolmas ääni, neljäs ääni ja niin poispäin. Ja mikä on se sisältö? Sisältö on siellä piilossa. Ja se on se informaatio, jota muusikot me yritämme löytää parhaan kykymme mukaan niin, että se on niin merkittävää ja syvällistä niin, että se koskettaa jokaisen kuuntelijan alitajuntaa. Koska sitä ei voi analyysisesti sitä ei voi käsitellä millään tavalla. Ei ole mitään mahdollisuutta. Me kuullaan analyyttisesti vaan ne äänet, sen niin sanotun materiaan siitä asiasta, mutta ei sitä motiivia.
Hei, suuri kiitos Ralf tästä Kiitos. kaikesta, mitä jaoit kanssamme.